Tässä toisessa viidennen viikon aiheisiin liittyvässä luennossa perehdytään hieman tarkemmin tämmöisen keynesiläiseen suhdannepolitiikkaan, erityisesti tämmöisen kerroinmallin avulla. Eli tosiaan tässä kohtaa ollaan näitä luennon aiheita. Mennään suoraan asiaan, eli tämä liittyy tuossa Koren kirjassa luvussa 14 esitettyyn. Eli tässä on periaatteessa tehdään tämmöinen hyvin yksinkertainen malli, joka avulla pyritään havainnollistamaan tätä finanssipolitiikan vaikutusta. Ja ajatellaan näin, että kokonaiskulutus me voidaan jakaa kahteen osaan, joka toinen osa on tämmöinen, puhutaan autonomisesta kulutuksesta, eli tämä on semmoinen tuloista riippumaton kulutus. Meidän täytyy tietysti aina asua jossakin ja syödä jotakin riippumatta siitä, että mitkä meidän tulot on. Ja sitten toinen osa kulutuksesta riippuu tuloista, eli se on sitten toi C1 kertaa Y, eli Y on nyt ne kokonaistulot. Ja me puhutaan tästä nyt tietysti tälleen aggregaattitasolla, eli ne on ne, miten paljon sitten tämä yksityinen kulutus koko talouden tasolla nyt sitten on. Eli me ajatellaan tuota kerrointa C1, että se on jotakin nollan ja ykkösen välillä, eli joku tietty osuus meidän tuloista me sitten käytetään kulutukseen. Jos meidän tulot kasvaa, niin sitten me voidaan ehkä esimerkiksi sen sijaan, että syödään kotona, niin voidaankin käydä ravintolassa esimerkiksi. Tai sitten ostaa vähän kalliimpia vaatteita tai näin poispäin. Eli tässä tosiaan on tämmöinen tietty positiivinen autonominen kulutus, mitä me voitaisiin rahoittaa vaikka pelkästään aikaisemmin kertyneillä säästöillä tai ottamalla lainaa. Ja sitten on tämmöinen tuloista riippuva kulutus. Ja toi kerroin C1 on siinä mielessä hyvin tärkeä, että sille on ihan oma nimi. Sitä kutsutaan rajakulutusalttiudeksi, eli MPC, Marginal Propensity to Consume. Eli nyt sitten tietenkin, mitä sitten, kun me sanoin aikaisemmin, että se on nollan ja ykkösen välillä, niin sitten me voidaan ajatella myöskin, että sitten yksi miinus C1 olisi sitten taas rajasäästämisalttius, eli se kertoo, kuinka paljon me sitten tuloista laitetaankin sitten säästöön. Ja ajatellaan nyt, että nämä meidän säästöt me laitetaan jonnekin sukan varteen tai patjan alle, me ei niitä viedä pankkiin, niin mielestäni se pankki on vielä sitten toinen asia, josta me puhutaan vähän myöhemmin lisää. No, ennen kuin mennään nyt tuohon kirjan kuvioon, niin mä otin myöskin toisesta lähteestä tällaisen kuvion, joka pyrkii havainnollistamaan tätä, että mihin tämä kerroinvaikutus viittaa. Eli tässä oppikirja on oikeastaan hyvinkin vaitonainen siitä, että mitä tämä kerroinmallin kerroinvaikutus tarkoittaa, mutta tämä on myöskin hyvin olennainen. Eli täytyy huomata, että se, että jos joku taloudessa käyttää rahaa, eli jonkun menot lisääntyy, niin silloin myöskin jonkun toisen tulot taas lisääntyy. Jonkun toisen meno on toiselle tulo. Ja siitä tarkoittaa sitten tämmöinen kerroinvaikutus. Eli tässä kuviossa toi AD:t, noi tuommoiset laskevat suorat viittaa aggregate demand, eli kokonaiskysyntään. Ja sitten tuossa on tuommoinen vähän hassun näköinen toi käppyrä AS, johon palataan vähän myöhemmin, se on siis aggregate supply, eli kokonaistarjonta. Mutta katsotaan nyt ensin näitä AD-käyriä. Eli tässä ajatuksena tässä kuviossa on, että aluksi siellä nämä julkiset menot, eli tuo G, se kasvaa jollakin tietyllä määrällä, jolloin toi AD-käyrä siirtyy oikeammalle, kun nuo julkiset menot kasvavat. Mutta se lisää myöskin sitten tätä yksityistä kulutusta C, eli tuo punaisella merkitty, tuo induced C, tarkoittaa nyt tätä kerroinvaikutusta. Eli kun julkinen valta käyttää lisää rahaa, niin se taas sitten tarkoittaa, että se on julkinen meno kasvaa, mutta siis jokuhan taas sitten taas ansaitsee lisää, saa esimerkiksi jotakin urakoita julkiselta vallalta, tai jos ne tapahtuu tulonsiirtona, niin sitten nämä yksityiset kuluttavat enemmän.
Eli siitä muodostuu tämä kerroinvaikutus, ja tämä kerroin voidaan saada tämmöisenä osamääränä, eli se on yksi jaettuna yksi miinus MPC. MPC oli se rajakulutusalttius. Eli jos tuosta kaavasta voidaan helposti nähdä, että jos sitten tuo rajakulutusalttius on esimerkiksi puoli, niin silloin tuo kerroin on kaksi. Eli se sitten se kokonaistalouden talouden menon tai kysynnän lisäys olisikin kaksi, jos julkinen valta käyttää vaikkapa miljoonan, lisää miljoonalla julkisia menoja, niin kerroinvaikutus onkin sitten 2 miljoonaa. Ja tosiaan tuo rajakulutusalttiuden suuruusluokka kertoo, että kuinka iso tämä sitten tämmöinen lisävaikutus, tämä kerroinvaikutus on. Eli jos tuo rajakulutusalttius on 0,8, eli se tarkoittaa sitä, että 20% tuloista laitetaan säästöön ja 80% kulutetaan, niin silloinhan tuo kerroin nousee jo 5, eli yksi jaettuna 0,2 on yhtä kuin 5. Eli silloin julkisten menojen lisäys saa aika viisinkertaisen kokonaiskysynnän lisäyksen. Ja edelleen, jos tuo kerroin kasvaa, eli jos sitten tuo rajakulutusalttius olisi vieläkin suurempi 0,9, niin silloin julkisten menojen, pieni julkisten menojen lisäys saisi 10-kertaisen kerroinvaikutuksen aikaan. Eli siinä mielessä tämä kerroinvaikutus on erittäin tärkeä mekanismi tässä erityisesti tämmöisessä keynesiläisessä ajattelussa, että tämmöinen kohtalaisen pienelläkin julkisten menojen lisäyksellä voidaan saada hyvin suuri tämmöinen kysyntävaikutus aikaa, joka sitten voi auttaa sitten taloutta niin kuin pääsemään lamasta irti tai myöskin tasaamaan suhdannevaihteluja. No mennään sitten tuohon oppikirjassa esitettyyn kuvioon. Eli tässä onkin sitten hieman erilaiset nämä akselit. Täällä on vaaka-akselilla kokonaistulot Y, eli jota se voidaan ajatella myöskin kokonaistuotannoksi. Ja sitten pystyakselilla on tämä kokonaiskulutus C. Ja tämä puhutaan yksityisestä kulutuksesta pääasiassa, mutta myöskin tässä otetaan tuo julkinen kulutus huomioon. Eli kulutus ja tuotanto. Ja silloin kun me jaettiin nyt tämä kulutus kahteen osaan, eli meillä oli se kiinteä autonominen kulutus, eli huomatkaa, että vaikka tulot olisi nolla, niin meillä on täällä joku tämmöinen kiinteä autonominen kulutus C0. Ja sitten kun tulot kasvaa, niin tuo rajakulutusalttius, se kertoo kulmakertoimen tälle suoralle. Eli tässä esimerkissä tuo rajakulutusalttius on 0,6. Eli saadut tulot me käytetään 0,6 siitä kulutukseen, joka tarkoittaa sitä, että 40% tuloista laitetaan säästöön myöhempää kulutusta varten. Eli sitten muodostuu tuo punainen käyrä. No nyt sitten voidaan ottaa lisäksi tämmöinen tasapainoehto, eli tasapainossa tietysti tuo kokonaiskysyntä on yhtä suuri kuin kokonaistarjonta, mikä vastaa tätä tuotantoa. Eli ei voida tietenkään talouden tasolla ei voida kuluttaa enempää kuin mitä tuotetaan. No, tässä tietysti pitäisi tietysti lisäksi ottaa huomioon myöskin tuonti ja vienti. Eli tietysti jos me otetaan mukaan tuonti, niin silloin kokonaiskulutus voi olla yhtä kuin tuotanto plus tuonti. Mut tässä esimerkissä ajatellaan tämmöistä suljettua taloutta, jossa se tuontia ei oteta huomioon. No sitten lisäksi tässä tähän autonomiseen kulutukseen lasketaan mukaan investoinnit I. Eli sitten se on tämä ylempi käyrä. Et sen takia myöskin tämä suora on hieman korkeampi. Ajatellaan, että investoinnit ei nyt riippu tuosta tuotannon määrästä, vaan ne riippuu enemmänkin korkotasosta R, joka otetaan tuossa myöhemmin huomioon. Eli sitten tämän tasapainoehdon perusteella me päädytään tuonne pisteeseen A, jossa tuotanto on yhtä suuri kuin kokonaiskysyntä. Ja tuo tuommoinen tasapainoehtohan muodostaa tähän tämmöisen 45 asteen suoran. Eli tuolla suoralla kaikki pisteet on mahdollisia. Et siellä tuo tuotanto
on yhtä suuri kuin kokonaiskysyntä. Eli sitten tuosta saadaan tuon kokonaiskysyntäkäyrältä avulla sitten että minne päädytään, kun otetaan mukaan myöskin investoinnit. No mennään sitten miettimään tätä suhdannevaihtelun vaikutusta. Eli tämä nyt oli se tasapaino, johon me päädytään. No ajatellaan nyt seuraavaksi, että meillä sitten jostakin syystä kuluttajien luottamus talouden näkymiin heikkenee. Ja nyt sitten tässä esimerkissä tämä autonominen kulutus laskee. Eli toi autonominen kulutus oli tämä C0 tässä esimerkissä, ja se pienenee alemmalle tasolle. Eli nyt sitten päädytään tämmöiseen alhaisempaan, siirrytään tuolta pisteestä A pisteeseen B, jossa on pienempi tämä autonominen kulutus. Eli tässä voidaan ajatella niin, että tavallaan kuluttajien nämä tulevaisuuden näkymät, että siellä on tämmöinen jonkinlainen pysyvän luontoisempi heikennys, että sen takia he tätä autonomista kulutusta pienentävät, varautuvat tämmöiseen tulojen laskuun tulevaisuudessa. Eli tästä nähdään sitten tämmöinen kulutuksen lasku, myöskin tavallaan tämän kerron vaikutuksen myötä laskee sitten myöskin tuotantoa, ja me päädytään sitten tämmöiseen alhaisempaan tuotannon tasoon. No mitä tämmöisessä tilanteessa, jos tavallaan kuluttajien luottamus heikkenee, niin mitä sitten julkinen valta voi tehdä? Voi tuntua tietysti hyvinkin houkuttelevalta, ja hyvin usein Suomessahan tämmöiseen päättelyyn mennäänkin, että siinä vaiheessa poliitikot myöskin hätääntyy ja alkavat olla huolissaan velkasuhteesta, kun BKT laskee. Mutta tämmöisessä laskusuhdanteessa, kun kuluttajien luottamus on jo heikko ennestään, niin tämä tämmöinen julkisten menojen säästökuuri, kun jos lisäksi sen lisäksi, että yksityinen kulutus laskee, niin myöskin julkinen kulutus G menee alemmalle tasolle, niin se voi pahentaa tämmöistä taantumaa entisestään. Eli tuosta niin kuin tämän, tässä oli tämä siirtyminen pisteestä A pisteeseen B, oli tämä kuluttajien luottamuksen takia, mutta jos sen lisäksi vielä sitten julkinen valta lähtee ankaralle säästökuurille, niin karsimaan julkisia menoja tai kiristämään verotusta tai vähentämään investointeja, niin silloin siirrytään tuosta B-pisteestä vielä alemmalle tasolle C. Eli tämän takia tämmöinen erityisesti laskusuhdanteessa tämmöinen julkisten menojen säästökuuri voi niinku edelleenkin niinku vahvistaa tätä tämmöistä taantumaa. Ja tämä on tietenkin tämän niin kuin keynesiläisen talouspolitiikan vastainen ajatus. Eli miten taas sitten keynesiläisessä talouspolitiikassa yleensä reagoitaisiin tämmöiseen kuluttajien luottamuksen vähenemiseen, olisikin, että tässä kohtaa sitten julkisen vallan pitäisi lisätä menoja, pitäisi lisätä julkisia investointeja tai alentaa verotusta. Eli siihen ei nyt oteta kantaa, että millä tavalla tarkalleen ottaen tämä G:n kasvu saataisiin aikaa. Tärkeintä olisi, että tätä julkisia menoja lisätään, jolloin sitten tavallaan auttaisi lieventämään tätä taantumaa. Eli sitten sen sijaan, että päädytään tuonne pisteeseen B, niin julkisten menojen lisäyksen ansiosta tuo kokonaiskysyntä kasvaa ja päädytään sitten tasapainoon pisteessä C. Eli sitä kautta tavallaan tämmöistä menoja lisäämällä tai vähentämällä eri suhdannetilanteesta riippuen, niin julkinen valta voi sitten auttaa pehmentämään tämmöistä ja suhdannevaihtelua ja pitämään tavallaan tämän kulutuksen tasaisempana yli ajan. Ja tämä on tavallaan hyvinkin tämmöisen keynesiläisen suhdannepolitiikan perusajatus. No, puhutaan vielä sitten tavallaan tämmöinen jaottelu voidaan tehdä, että on olemassa tämmöisiä niin kutsuttuja automaattisia vakauttajia, jotka toimivat tämmöisten talouden suhdanteiden vastaisesti. Ja sitten voidaan puhua niiden lisäksi vielä tapahtumasta lisäelvytyksestä. Eli julkisessa taloudessa on monia tämmöisiä tekijöitä, kuten verotus,
työttömyysturva ja monet muutkin sosiaalimenot, jotka tavallaan toimivat vastasyklisesti. Ja ajatus menee niin, että jos meillä tulee tämmöinen laskusuhdanne, esimerkiksi tämä kuluttajien luottamuksen heikkenemisen takia, silloin yleensä esimerkiksi sitten työttömyys kasvaa, joten sitten maksetaan enemmän työttömyyskorvauksia, muitakin sosiaalimenoja, sosiaaliturvan piiriin tulee enemmän ihmisiä, jolloin sitä kautta tämä julkiset menot automaattisesti lähtevät kasvamaan. Toisaalta sitten laskusuhdanteessa valtio kerää vähemmän verotuloja, eli sitten myöskin sitä kautta verotulot laskevat, ja sitten on tavallaan taipumusta myöskin, että osa tästä sosiaalimenojen kasvusta sitten katetaan niin kuin ottamalla velkaa. Eli sitä kautta sitten laskusuhdanteessa on taipumus, ilman että poliittiset päättäjät tekevät mitään erityisempää, niin on taipumus, että laskusuhdanteessa tämä julkiset menot tavallaan lähtevät kasvamaan. Kun taas sitten noususuhdanteessa käy toisinpäin, eli sitten kun on noususuhdanne, työttömyysaste tahtoo laskea, eli silloin myöskin nämä erilaiset sosiaalimenot lähtevät laskuun, ja toisaalta valtio taas sitten pystyy keräämään enemmän verotuloja, jolloin sitten tavallaan kun on noususuhdanne, niin myöskin sitten verotuksen ja sosiaalimenojen kautta niin tämä G, eli nämä julkiset menot, lähtevät taas laskuun. Ja sitten nämä kerääntyneet verotulot tietysti voidaan noususuhdanteessa ohjata sitten esimerkiksi valtion velan lyhentämiseen, jolloin sitten ollaan paremmin varauduttu näihin tulevaisuudessa mahdollisesti tapahtuneisiin laskusuhdanteisiin. Eli sinänsä tämmöisten kautta niin kuin poliittisilta päättäjiltä nämä tämmöiset automaattiset vakauttajat ei vaadi sinänsä mitään erityisempiä lisätoimia, jos vaan niin kuin poliitikot ei sitten mene paniikkiin ja lähde sitten tekemään jotain niin kuin säästökuuria laskusuhdanteessa. No sitten tämmöisten automaattisten vakauttien lisäksi, jos poliittiset päättäjät voivat sitten tietenkin myöskin pyrkiä tekemään vielä lisäelvytystä, eli esimerkiksi ajoittaa julkisia investointeja tämmöisen laskusuhdanteen aikaan. Myöskin tietenkin voidaan miettiä verotuksen keventämistä tai tulonsiirtojen lisäämistä. No, tässä kohtaa pitää sanoa, että totta kai on merkitystä sillä, että miten nämä tämmöinen julkiset menot kohdennetaan. Et esimerkiksi jos kevennetään verotusta, niin kevennetäänkö sitä kaikissa tuloluokissa vai kohdennetusti esimerkiksi pienituloisilla. Tietenkin tulonsiirrot, kenelle ne kohdistuvat. Ja tietenkin sitten jos mietitään, että tämmöistä elvytystoimia tehdään valtion velan turvin, niin on tietysti eroa siihen, että käytetäänkö se julkinen velka nyt tämmöisiin esimerkiksi tulonsiirtoihin, jolloin se todennäköisesti suuri osa siitä kulutetaan heti, vai käytetäänkö se esimerkiksi julkisiin investointeihin, tai esimerkiksi investointeihin inhimilliseen pääomaan esimerkiksi koulutuksen kautta, jolloin tavallaan se parantaa tulevaisuuden mahdollisuuksia tuottavuuskasvuun tulevaisuudessa. Eli tämmöisissä tavallaan lyhyen aikavälin tämmöisen suhdannevaihtelun tasauksessa ei monestikaan kiinnitetä paljon huomiota siihen, että mihin tarkalleen ottaen julkisten menojen lisäys ohjataan. Mutta tietenkin sillä on merkitystä, että tehdäänkö julkisia investointeja vai lisätäänkö esimerkiksi julkista kulutusta. No nyt sitten, jos mietitään sitten tämmöisen keynesiläisen suhdannepoliittiseen tai elvytykseen kriittisemmin suhtautujien argumentteja, niin hyvin tärkeä käsite on tämä syrjäytysvaikutus. Tai käytetään myös termiä syrjäytymisvaikutus. Ja tällä syrjäytysvaikutuksella tarkoitetaan sitä, että jos julkinen valta lisää menoja, niin tietenkin rationaaliset kuluttajat ja yrittäjät ottavat se huomioon, että tavallaan heiltähän se kuitenkin julkisten menojen lisäys rahoitetaan kuitenkin esimerkiksi nostamalla verotusta,
jolloin tavallaan sitten tämä julkisten menojen kasvu sitten syrjäyttää näitä yksityistä kulutusta. Samoin jos ajatellaan, että valtio investoi johonkin sijoituskohteeseen, niin se voi taas syrjäyttää sitten yksityisten yritysten suunnittelemia investointeja. No sitten toinen asia, mitä halusin myös ottaa esiin tässä, oli tämä kerroinvaikutuksen. Aikaisemmin oli se semmoinen kerroinvaikutus, mä esitin, että se oli yksi jaettuna 1-C1. Mutta jos sen lisäksi otetaan huomioon myöskin julkiset menot ja myöskin ulkomaankauppa, niin havaitaan, että silloin tuosta tavallaan otetaan huomioon se, että nämä julkiset menot rahoitetaan verojen kautta, eli silloin on tänne tulee tämä termi 1-T, missä T on veroaste, ja sitten on myöskin M, on tämä, tulee tämä imports, eli tuontihyödykkeiden vaikutus, niin havaitaan sitten, että tämä kerroinvaikutus onkin pienempi kuin tämmöisessä suljetun talouden tapauksessa, jossa ei käydä ulkomaankauppaa. Eli saattaakin käydä niin, että jos valtio esimerkiksi keventää verotusta tai lisää tulonsiirtoja, niin osa niistä elvytykseksi tarkoitetusta tulonsiirroista tai veronkevennyksestä käytetäänkin sitten vienti- tai tuontituotteiden ostamiseen. Eli tuodaan ulkomailta sitten lisää hyödykkeitä, jolloin tavallaan sit se vaikutus siihen kotimaiseen tuotantoon onkin pienempi kuin mitä olisi tämmöisessä suljetun talouden oletuksilla. Ja tämän takia sitten myöskin tästä kerroinvaikutuksen suuruudesta on käyty aika paljon debattia, mikä se sitten todellisuudessa onkaan se kerroinvaikutus. Eli se ei välttämättä tämmöinen julkisten menojen lisäys ei välttämättä aiheutakaan semmoista kymmenkertaista kulutuksen lisäystä, että se saattaa jäädäkin huomattavasti vaatimattomammaksi. No nyt sitten tästä tavallaan syrjäytysvaikutuksesta ja muutenkin tästä, että mitä mahdollisuuksia sitten päättäjillä on tämmöisen elvytyksen käyttöön, niin riippuu tietysti myöskin, että kuinka tosiaan yksityiset toimijat sitten reagoivat näihin uutisiin. Ja ihan tässä äskettäin Britannian uusi hallitus esitteli aika hyvinkin mittavan elvytyspaketin, jolla se pyrki lisäämään tuotantoa, ja siihen kuului verojen alennuksia, menojen lisäyksiä ja julkisen velan lisäystä. Mutta tähänhän sitten reagoitiin sit markkinoilla aika voimakkaasti. Muun muassa Englannin punnan vaihtokurssi laski hyvinkin nopeasti, ja tämä vaikutti myöskin osakekursseihin, eikä ainoastaan Britanniassa, vaan ympäri maailmaa. Eli siitä tuli sitten huolia myöskin, että inflaatio tulee näiden toimien johdosta Britanniassa lisääntymään, ja tosiaan sitten se taas saattaa viedä tehoa tästä elvytyksestä. Eli välttämättä sitten valtiovalta ei pystykään ihan niin hyvin tekemään tämmöisiä elvytystoimia kuin mitä saattaisi tämmöisen yksinkertaisen keynesiläisen mallin perusteella vaikuttaa. Ja nyt ehkä mä voisin palata vielä tähän kerroinvaikutuksen havainnollistavaan kuvioon. Eli tosiaan otetaan nyt tässä vielä huomioon tämä tarjontapuoli. Eli aikaisemmin mä puhuin näistä, miten nämä AD-käyrät siirtyy oikealle, kun julkisia menoja G lisätään. Eli siellä tulee myöskin tämmöinen lisävaikutus tuonne yksityiseen kulutukseen. Ja tässä kuviossa havainnollistetaan nyt tämä aggregate supply, eli tämä AS on tämmöinen vähän kuin porrasfunktio. Eli tässä esimerkissä käy hyvin siinä mielessä, että siellä taloudessa on paljon työttömyyttä, on paljon tämmöistä potentiaalista tai tämmöistä tuotantopotentiaalia, jota ei ole hyödynnetty. Eli silloin tämä tämmöinen kysynnän kasvattaminen ei kauheasti vaikuta tuon hintatason. Eli tässä pystyakselilla on price level P, eli tämä tämmöinen suurikaan kysynnän lisäys ei kauheasti nosta hintoja, mutta sen sijaan se lisää tuolla BKT:tä ja työllisyyttä myöskin.
Mutta ajatellaan sitten, että jos täällä ollaan päästy tänne täystyöllisyyden osalle ja ollaankin sitten tämmöisessä tilanteessa, että työvoimaa ei enää ole tarjolla, jos me sitten siirrytäänkin tuonne pystysuoraan nousevalle tarjontafunktion osalle, niin sitten jossakin kohtaa, jos tavallaan sit valtio edelleen pyrkii elvyttämällä lisäämään tuotantoa, mutta se tuotantopotentiaali onkin jo käytetty, eli siellä ei yksinkertaisesti ole enempää työntekijöitä eikä pääomaa, niin silloinhan tämä tarjonta- tai kysyntäkäyrän siirtyminen, sehän vaan nostaakin hintoja, eikä silloin BKT ei enää kasvakaan. Eli jos me oltaisikin sitten tuollaisella pystysuoralla osalla AS-funktiota, niin huomataan, että tämmöinen elvyttävät toimet ainoastaan lisäisi inflaatiota, eikä oikeasti johtaisikaan kokonaistuotannon kasvuun. Eli tosiaankin nämä tämmöiset elvytystoimet riippuu, että kuinka paljon siellä tarjontapuolella sitten on mahdollista lisätä tuotantoa. Jos siellä on tosiaan tämmöinen tilanne, kuten tässä kuviossa on esitetty, että ollaan siellä niin kuin hyvin paljon alemmalla tasolla tarjontafunktiota kuin mitä toi tuommoinen kokonaistyöllisyys edellyttäisi. Eli sillä on huomattavasti tuotantopotentiaalia, mutta kysyntä ei ongelma on enemmän siellä kysyntäpuolella, niin silloin julkinen valta kysyntää lisäämällä voi auttaa sitten niin kuin sitä taloutta saavuttamaan sen tuotantopotentiaalinsa. Mutta jos ollaan jo semmoisessa täystyöllisyystilanteessa ja on muutenkin jo tavallaan talous vähän niin kuin ylikuumentunut, niin julkisten menojen lisääminen ainoastaan sitten johtaisi hintatason nousuun eli inflaation kiihtymiseen. Joten siinä mielessä tavallaan tämmöiset keynesiläisen suhdannepolitiikan kannattajat ja toisaalta myöskin kriitikot voi olla myöskin molemmat yhtä aikaa oikeassa. He vaan ehkä ajattelee sitten tätä tarjontakäyrän joustoa hieman eri tavalla. Että jos tarjonta on hyvin joustamatonta, niin silloin tämmöinen menojen lisäys johtaa vaan hintojen nousuun. Jos taas tarjonta on hyvin joustavaa, niin silloin tämmöinen menojen lisäyksellä voi olla suurikin tämmöinen elvyttävä vaikutus. Eli tässä on sitten otettu Koren luvusta sitten tämmöinen ihan pähkinänkuoressa tiivistelmä tästä finanssipolitiikasta. Ja olen itsekin näistä hyvin, hyvin pitkälle samaa mieltä, että tämmöiset automaattiset vakauttajat ovat tärkeitä. Ja ne tavallaan tasaavat näitä suhdannesyklin vaihteluita. No nyt sitten noihin tämmöisen lisäelvytystoimiin kannattaa olla kohtalaisen kriittinen, koska ensinnäkin aina tarvitaan sitten vastakkaisia toimia, jotta sitten valtio ei velkaantuisi liikaa, mutta hyvin monesti sitten tämmöiset vastakkaiset säästötoimet vähän tahtoo unohtua siellä kun päästään taas niin kuin noususuhdanteeseen. Joten ne tavallaan ne säästötoimet on sitten monestikin hyvin hyvin hankalia toteuttaa. Toinen ongelma on myös se, että monesti siinä vaiheessa, kun näistä lisäelvytystoimista poliittiset päättäjät pääsevät yhteisymmärrykseen ja niistä päästään myöskin toteuttamaan, niin saattaa olla, että ne toimet tulevat niin myöhässä, että ollaankin jo muutenkin jo siinä noususuhdanteessa. Eli sitten saattaa olla, että tämmöiset niin kuin automaattisten vakauttajien lisäksi tehtävät elvytystoimet sitten myöhästyvät ja eivät ole kovin tehokkaita ja saattavat jopa taas vahvistaa tätä suhdannevaihtelua. Eli sen suhteen monet taloustieteilijät on hyvin kriittisiä näiden lisäelvytystoimien osalta. No tietenkin sitten tämmöiset hyvinkin merkittävät poikkeukselliset tapaukset, kuten finanssikriisit ja sodat on tässä mainittu, niin tämmöisessä tietenkään ei ole oikea paikka lähteä tämmöisiin julkisen talouden säästötoimiin. Ja sitten tietenkin inflaatio voi osaltaan vähentää valtion velkataakkaa, mutta tietenkään välttämättä valtio ei pysty siihen inflaatioon itse kauheasti vaikuttamaan, ainakaan Suomen oloissa, kun tavallaan se on Euroopan keskuspankin vastuulla, tämä inflaation kurissa pitäminen. Ja sitten myös tuo velkasuhde on tässä tuotu esiin, eli se myöskin rajoittaa näitä valtion keinoja
harjoittaa aktiivista finanssipolitiikkaa, eli tietenkin laskusuhdanteessa voidaan lisätä julkisia menoja, keventää verotusta ottamalla julkista velkaa, mutta tietenkin sitten velkasuhde on myöskin tärkeä näille luotonantajille, eli niille, jotka sitten ostavat näitä valtion obligaatioita. Eli se on hyvin tämmöinen helposti seurattava mittari, ja jos tuo velkasuhde kasvaa liian korkeaksi, niin voi olla, että ensinnäkin nämä velan korot kasvavat hyvinkin voimakkaasti, tai sitten velkaa ei ylipäätään enää anneta sitten, jos sijoittajat on hyvin huolissaan. Mutta tosiaan tuolle velkasuhteelle ei ole olemassa semmoista yleispätevää rajaa, että missä suhteessa sitten sijoittajat kääntävät valtiolle selkänsä, eivätkä enää suostu sitten rahoittamaan valtion velkaa. Ja tosiaan se onkin semmoinen hyvin, hyvin tavallaan erikoinen asia. Ja totta kai sinnehän riippuu myöskin että miten se velka on sitten myöskin suhteessa siihen valtionomaisuuteen ja toisaalta myöskin tulevaisuuden kasvunäkymiin. Hyvä. Seuraavaksi mennään seuraavalla videolla tarkemmin sitten keskuspankin rooliin ja keskuspankin harjoittamaan rahapolitiikkaan. Olkaa